Hei ystäväni. Jälleen on aika lähteä uuteen seikkailuun. Talvi on jälleen täällä. Ja ajattelin, että haluaisit nähdä, miten se vaikuttaa luontoomme, eläimiin sekä arkeemme. Talvi saapuu monesti yhdessä yössä. Ja tämän yön aikana tapahtuu monia taianomaisia asioita. Vien sinut katsomaan kaikkia näitä ihmeellisiä tapahtumia. Ensin meidän on kuitenkin tehostettava keskittymistäsi. Sulje siis silmäsi ja ota oikein mukava asento. Hengitä ilmaa sisään nenäsi kautta. Ja kun siltä tuntuu, vapauta ilma rauhallisesti suusi kautta. Hengähdä uudestaan. Entistä rauhallisemmin. Kun keskityt mielikuvissasi, voit nähdä erilaisia värejä. Ne tulevat ja menevät. He vaihtavat muotoa. Mitä kaikkia värejä näet tällä hetkellä? Muista hengittää rauhallisesti. Anna käsiesi ja jalkojesi levätä rentoina alustaa vasten. Tunnetko, miten hyvältä rauhallinen hengitys tuntuu? Se myös kasvattaa keskittymistäsi. Näin näet kaiken helpommin mielikuvissasi. Voit kuvitella mielessäsi, että ympärilläsi sataa lunta. Lumihiutaleet laskeutuvat rauhallisesti alaspäin. Ne kieppuvat sinne tänne, aivan kuin ne tanssisivat ilmassa. Ja lopulta ne laskeutuvat. Lumihiutaleita ilmestyy koko ajan enemmän ja enemmän. Ja pian huoneesi kaikki esineet ovat peittyneet kevyen puuteri lumen alle. Keskity tarkasti, niin näet, miten pienet tassun jäljet ilmestyvät lattialla olevaan lumihankeen. Huomaatko myös, miten tassun jäljet
muodostavat kauniin helmivannan. Tiedätkö, minkä eläimen sanotaan punovan helminauhaa? Kettujen tietysti. Entä erotatko minua valkoisen lumen seasta? Se voi olla hiukan hankalaa, sillä olen loihtinut ylleni valkoisen talviturkin. Huiskautan hiukan hännälläni ja saan muutamat lumihiutaleet leijailemaan taianomaisesti ylöspäin. Talvi on erityistä aikaa meille eläimille, joten juhlan kunniaksi olen koristautunut kristallin kirkkaisiin lumihiutaleista muotoutuneisiin koruihin. Näetkö, miten upea tiara minulla on? Entä huomaatko kaulakoruni? Ja upeat rannerenkaat, jotka ovat kietoutuneet tassujeni ympärille. Voit kuvitella myös itsesi ylle koruja lumihiutaleista. Lopulta on aika lähteä liikkeelle. Voit kuvitella mielessäsi, miten leijut lumihankien yllä. Myös huoneesi on muuttunut. Huomaat, että siellä täällä on puita. Ja yksi huoneesi seinämä on kokonaan poissa. Se johtaa talviseen metsään. Puiden oksista roikkuu kimmeltäviä jääpuikkoja. Ja lumi kimaltelee siellä täällä. Kuljetan jonkin matkaa eteenpäin. Huomaat, että edessämme talvi äkisti pysähtyy. Puut ovat vihreitä, nurmikko kasvaa ja kukkaset kukkivat. Talvi ei ole vielä ehtinyt peittää alleen tätä osaa metsästä. Istahdetaan läheisen kannon päälle. Seurataan tapahtumia. Talvella on monia apureita. Näitä pieniä henkiä sanotaan lumikeijuiksi. Jos kuuntelet tarkasti, voit kuulla hentoa helinää.
Keijut saapuvat jatkamaan työtään. Voit nähdä metsäaukealla pienen lammen. Ja se solisee purona eteenpäin metsän kätköihin. Lumikeijut liihottavat vedenpinnan päällä. Ja vähitellen kauniita kuuran kukkia alkaa muodostua vedenpintaan. Ja vedenpinta jäätyy. Pian keijut luistelevat lammen jäällä. Osa niistä singahtaa vihreiden kuusen oksien päälle ja ripottelee lumihiutaleita niiden ylle, aivan kuin ne koristelisivat kuusen oksia tomusokerilla. Toiset keijut taas muodostavat jääpuikkoja. Pieni ryhmä lumikeijuja jäädyttää ruohoa sekä kukkia. Ja yksi lumikeiju jahtaa epätoivoisesti nopeaa jänistä. Sen olisi aika vaihtaa ylleen talviturkki. Jänis hypähtelee leikkisesti karkuun. Mutta lopulta lumikeijun onnistuu hipaista sen pehmeää turkkia. Ja se alkaa muuttua valkeaksi. Keijut tekevät työtä innokkaasti ja hyvin nopeasti. Ei mene aikaakaan, kun tämäkin osa metsästä on verhottu talviseksi ja lumiseksi. Nuoret oravanpoikaset ihmettelevät lunta. Ne kiipeävät varovasti alas ja kokeilevat lunta pienillä tassuillaan. Pieni oravanpoikanen näkee lunta ensimmäistä kertaa elämässään. Hätkähtää sen kylmyyttä. Jossain kuusen oksilla huuhkaja huhuilee. Keijut muuttavat kaiken valkeaksi sekä jäiseksi. Joskus aamulla herätessäsi saatat huomata, että ikkunasi on täynnä upeita jääkoristeita. Tämä on lumikeijujen aikaansaannosta. Ja ne ovat yrittäneet vierailla luonasi niin, että ne saisivat muuttaa huoneesi talvisempaan kuntoon. Lumikeijut jatkavat matkaansa. Ja pian metsäaukea hiljenee.
myös meidän on aika palata takaisin. Ja on parasta, että siivoamme huonettasi hiukan. Palatessamme huoneeseesi, voit nähdä, että siellä täällä on pienen pieniä jalanjälkiä. Poissa ollessamme huoneessasi on täytynyt vierailla tonttu, jos toinenkin. Joulutontut ovat aivan omanlaisiaan tonttuja. Ne tekevät paljon havaintoja ja kuuntelevat lasten unia, niin että ne voisivat kertoa jokaisen sydämen toiveet joulupukille. Mitähän tontut ovat mahtaneet ajatella, kun huoneesi on täyttynyt lumella? Todennäköisesti he huomaavat, miten täynnä taikaa huoneesi on. Ja tulet varmasti saamaan tänä jouluna jonkin ikimuistoisen lahjan. Ja vaikkei tämä lahja tulisi paketin muodossa, saatat kokea joulun taikaa perheesi ja talven muodossa. Ehkäpä unimaailmassasi koet mitä uskomattomimpia seikkailuja. Kenties omat taikavoimasi heräävät vähitellen. Kenties joululomilla kuulet eläinten puhuvan. Hengähdä jälleen syvään. Ja puhalla ilmaa hitaasti ulos. Keskity mielessäsi oikein kovasti. Pian näet, miten jokainen yksittäinen lumihiutale lähtee leijumaan takaperin, sinne mistä ne tulivatkin. Huoneessasi sataa lunta takaperin. Eikä mene aikaakaan, kun kaikki on niin kuin ennenkin. Muistele kaikkea kokemaasi. Ja nauti talvesta. Loihdi paljon lumiukkoja ja lumilinnoja. Mene pulkkamäkeen ystäviesi kanssa. Ja nauti jouluruuista sekä herkuista. Minunkin on aika palata oman perheeni luokse. On vielä paljon tehtävää, ennen kuin joulupukki saapuu. Nähdään siis seuraavan kerran, kun on uuden seikkailun aika.